No niin. Sitten kun sä laitat. Kato. Mitä mä sanon päälle? Sitten kun sä laitat päälle. Harmaa väri. Siinä on hurja hienoja sävyjä, se on upeeta. Punainen taustapäivä ja hienon näköiset vahvuudet. Mahtuu Saki ollenkaan tänne kampaamaan tänne? Lauri istuu. Yhdellä puolella ja toisella puolella. Bravo, hieno. Eikö se ole hieno? Mä yritän Ja silloin kun mä ekan kerran tulin tänne Annantalolle, niin tää oli musta ihan samanlainen kuin mun koulu, koska mä olin Töölön ala-asteella ja se on rakennettu aika lailla kai samaan aikaan kuin tää talo. Niin sit oli just samanlaista kaikkea portaikkoa ja väritystä ja muuta. Ja se oli mun mielestä kauhean hauskaa, kun sit oli tavallaan sellainen koulun jatke, mut sit täällä saikin tehdä kaikkea paljon kivampaa kuin mitä koulussa tehtiin. Ja tää on ollut mulla aina jotenkin sellainen paikka, että täällä saa oikeasti tehdä mitä haluaa. Silleen tietysti on rajoituksia ja sääntöjä, mutta niinku musta kaikki opettajat aina niinku hirveän hyvin jaksaa tehdä lasten ja nuorten kanssa ja se on musta tosi hienoa, koska mä en ainakaan tajua, mitä mä itse pystyisin koskaan tekemään mitään nuorten kanssa. Musta Annantalon taide on aina jotenkin tuotu silleen hirveän inhimilliseksi. Ja se on musta hirveän kivaa, kun musta Suomessa usein taide on varattu niinku 40+-vuotiaille naisille, jotka käy balletissa ja oopperassa ja taidenäyttelyssä ja sieväilee vähän champagnea samalla. Ja se on musta hirveän tyhmää, kun se on jotenkin etäännytetty, kun taide kuuluu kaikille ja ehkä eniten vie nuorille. Näitä tehdään. Oh! Pieni.
aika lähellä yhtä puuttu. No niin, nyt on sun vuoro. 0. Eikä nyt pitäisi löytää yksi tyhjä. No sano muuta. Voi ei. Mitä tulisiko? Kaikki metalli tekee oikosuun. Ai niin, kun sun piti sitoa siis Näin. Niin sitten tulevaisuudessa saadaan ehkä nousemaan. Niin just se lentää.